Iloa ja kivaa tekemistä liikkumalla. 7-17-vuotiaan lapsen ja nuoren liikkumissuositus. Reipasta ja rasittavaa liikkumista vähintään tuntipäivässä. Paranna kestävyyttä. Nosta reilusti sykettä ja hengästy 3 kertaa viikossa. Vahvista lihaksia ja luustoa. Huomioi notkeus, tasapaino ja ketteryys. 3 kertaa viikossa. Lisää hyvää oloa. Liiku aina kun voit, täydennä liikuntaharrastuksia arjen liikkumisella. Pysy virkeänä. Tauota runsasta ja pitkäkestoista paikallaanoloa. Palaudu päivästä. Nuku riittävästi, anna aivoille aikaa jäsentää ajatuksia ja rakentaa uutta. Liiku pitkin päivää monella tavalla, pienetkin pätkät lasketaan. Liiku omalla tavallasi joka päivä. Päätä mistä aloitat, kokeile muutama viikko, ota kaveri mukaan. Lue lisää ukkinstituutti.fi/liikkumisen suositukset.